Dokrates Syöpäsairaala. Ihmisenä ihmisen rinnalla. Tällä kertaa puhumme ihosyövän vaarallisimmasta muodosta, melanoomasta. Tervetuloa ihotautien erikoislääkäri Kari Saarinen. Kiitos. Mistä tunnistaa melanooman? Melanooma on varsin usein ruma ankanpoikainen ihossa. Eli luomia voi olla paljon, mutta se yksi ruma ankanpoikainen, joka eroaa muista väriltään, epäsymmetrisyydeltään, kooltaan, se usein on hyvinkin silmämääräisesti erotettavissa. Ihan lyhyellä aikavälillä on 2 sinun ikäistä äitiä leikannut melanoomasta sen takia, että heidän pieni leikki-ikäinen lapsensa oli sanonut 2 eri tapausta. Äiti, tuo yksi luomi näyttää erilaiselta. Se on juuri se olennainen asia. Aika hienoa. Eli ei tarvitse olla lääkäri eikä aikuinen tunnistaakseen melanooman, että sen ruman ankanpoikasen kyllä näkee, kun vaan katsoo ja ymmärtää, mitä näkee. Liittyykö siihen kipua tai kutinaa? Ei välttämättä. Kutina yleensä on hyvänlaatuisen ikäluomen, rasvaluomen merkki ja hyvin harvoin syövän merkki. No kuinka yleinen tämä muoto on, syövän muoto? Suomessa on noin 1,500 melanoomaa vuodessa, että eihän se syövistä nyt yleisin ole, mutta koko ajan lisääntymässä. Kaikissa länsimaissa ehkä yleisimmin tai nopeimmin lisääntyvä syöpä, noin 3-5% vuodessa aina se määrä kasvaa. Millä tavalla se on vaarallinen? No, melanoomalla on se mahdollisuus, että se leviää muualle elimistöön, jos se pääsee kovin paksuksi. Onneksi suurin osa melanoomista löytyy alle 1 millimetrin paksuisena ja silloin ennuste on erittäin hyvä, mutta jos se alkaa olla useamman millimetrin paksuinen löydettäessä, niin silloin on suuri riski, että se on tavoittanut ihossa sen syvyyden, josta pääsee imusuoniin, laskimoihin ja etenee imusolmukkeisiin ja muualle elimistöön. Tässä vaiheessa kuullaan potilastarinaa. Tavataan Ritva Niemi ja kuullaan, miten melanooman voi tunnistaa. Mä katsoin sitä 2-3 kuukautta ja ihmettelin, että aina se kasvaa ja kasvaa. Se oli ihan ei-tyypillinen melanooma. Se oli pigmentitön, vaaleanpunainen, ihan pyöreä, tarkkarajainen, hiukan koholla. Ihan siistin, nätin näköinen, nyppy. Joo, tässä se oli. Semmoinen 0,5 sentin loppujen lopuksi, mitä se oli lopuillaan. Ja sitten näin iso haava siitä tuli, se leikattiin tällä. Otettiin niitä marginaaleja hyvin, eikä laitettu mitään ihosiirteitä eikä mitään. Mutta siinä on niinku semmoinen kuoppa nyt, että kun se sitten vedettiin kiinni, että kyllä tämä pitkä on. Tämä ei käynyt kertaakaan mielessä, että voisi olla melanooma. Mä vaan pidin sitä outona nyppynä. Ja ihmettelin, että miksi se kasvaa niin nopeasti, ihan niin kuin silmissä. Useimmitenhan kuullaan, että se on se UV-säteily, joka on se suurin syy siihen, että melanooma tulee, mutta onko muita riskejä? No ilman muuta tärkein syy on auringon ultraviolettisäteily ja ihon palaminen. Ja sen takia suurimmassa riskissä on vaaleaihoiset, punatukkaiset, pisamanaamaiset, jotka kovin helposti jo lapsena ja nuorena ovat polttaneet ihoa. Mutta kyllä melanoomaa tietysti esiintyy semmoisillakin alueilla, johon koskaan aurinko ei paista. Niin sanottuja kuutamomelanomia, jossa se kasvain on sormen, kämmenen iholla, jalkapohjassa tai hermostossa, verkkokalvossa. Harvinaisia muotoja, mutta aurinko ei näissä ole kovin tärkeä asia. Mutta nämä on ne syyt. Tärkein syy on palaminen ja oikeastaan muuta ei tarvitse esille ottaa. Onko se totta, että se on yleistynyt melanooma maailmanlaajuisesti? Kyllä, kaikissa länsimaissa varsinkin. Samaa kasvuvauhtia. No millä tavalla pystytään ennaltaehkäisemään sitä, muulla kuin vaan aurinkorasvalla? Vaatteilla ja pysymällä pois sieltä kovasta paahteesta keskipäivällä. Ja nimenomaan lapsena, nuorena pitäisi tehdä se tärkein suojaus. Nythän melanoomaan sairastuu 50-70-vuotiaat ehkä eniten ja silloin kun he ovat olleet lapsia, niin silloinhan ei aurinkovalistuksesta ollut tietoakaan, että se mitä me nyt valistetaan, niin se näkyy sitten muutaman 10 vuoden päästä toivottavasti. Kiitos Kari Saarinen. Dokrates Syöpäsairaala. Ihmisenä ihmisen rinnalla.